Zermatt, tämä rikkaiden lomanviettopaikka, jonne ihmiset tulevat rentoutumaan raikkaaseen alppi-ilmaan. Monet jättävät kännykkänsä kotiin, koska tämän pikku paholaisen sanotaan aiheuttavan paljon stressiä. Nyt lähdetään kaupungin kaduille katselemaan, pitääkö väite paikkansa. Ja ei kun menoksi. My battery is dead and my train just left. I have to call my friend. Can you lend me your phone? You can kein phone. Okay. So, my train just left and I have to call my friend, but my battery is dead. Do you have a phone? Okay, I can pay you. Okay. No moi. Tässä just ensimmäinen nalkki, että ei tässä mitään. Tämähän on ihan okei homma. Tulisi nyt jotain hyvännäköisiä tyttöjä, mitä tässä voisi bongailla, että joo, tää on Mikko. Okei. Moi. Morjens. Just a moment. No, just a moment. Okay, it's local call. Äijä alkaa lämpenee pikkuhiljaa nyt. Little privacy, please. Okay. This is my phone. Okay. Hey, sorry. Give me my phone. Anna. Okay. Sorry, here's your phone. You're on candid camera. Mitäs muu? On ilmoja pidellyt. Joo, tästä ei näy toi vuori nyt oikein hyvin. Vähän sumua. Joo. Joo. Can you... Just a minute, please. Okei. Toni! No, se on Mikko. Mikko. Sorry. Just a moment. No. Hey. You're smile. We didn't call. You are on candid camera. Tottahan se on. Rikkaatkin ihmiset stressaantuvat kännykkälaskuistaan. Kyllä, siellä tunteet kävi kuumina ja meinas nyrkit alkaa viuhumaan. Mut nyt lähtee katsomaan, saataisiko meidän matkavalokuvat otettua näillä ihmisillä. Joo, ei kai ota tällä kertaa niiden omaisuuteen. Can you take pictures from us? Okay? Yeah. And another way around. Maybe like this. Okay, one with hat. Okay. And go with Juha. Or come with me. And smile. Okay, another way around. Yeah. Okay, and with the hats. We had funny hats. We hats and the duck. Okay, and another one. Okay, hey, can we take a picture from you? Now make funny faces. Okay. No niin, lomakuvat tuli siis otettua ja ihmisilläkin näytti olevan ihan hauskaa, että eiköhän täällä ole tässä. Vai otetaanko vielä pari kuvaa? No mikäs siinä?